varmaan kaikille meillä sen nimi on Jontolox ja tervetuloa uuteen videopareen tai videoaiheen on, että miksi jonnet kiusaa tiettyjä miattomia somenajia. No, aloitella video, en mä tiedä. Miksi kiusaa? Ne jo on purkaa pahaa oloaan. Tai sitten ne on kateellisia. Tai sitten niillä on ennakkoluuloja somettajista. Tietystä somettajista. Tai sitten muuten vaan kiusaa. Halu kato. Kuluttaa turhaa aikaa lähettää vihakommentteja. Jos ne lähettää vihakommentteja, niin se somettaja ei varmaan vastaa niihin, koska sitä ei kiinnosta vastata. En mäkään enää hirveästi vastaa jonneiden vihakommentteihin. Ja. Joo. En mä ymmärrä siinä, miksi täytyy laittaa vihakommentteja, jos jotkut IG-noonaa siinä. No. No niin, että vansa. Mutta siinä ei oo mitään järkeä. Siinä touhussa laitetaan niinku ilman mitä syytä ihan kommentteja. Joo. Näin on. Joo, en mä ymmärrä, miksi täytyy kiusata turhaan, kun niillä ei ole mitään niinku syytä. Niinku syytä kiusana, en mä ymmärrä sitä juttua, että kiusataan tota ihmistä ilman mitään syytä. Mä niinku arvan, jos jonnet tai nää kiusaajan jonnet sais muhun esimerkiksi tutustua, niin ei ne välttämättä enää kiusais minua ainakaan. Mut nyt en ymmärrä, miksi meikäläistä tai Niilo 22 tai niin täytyy niinku kiusata. Se on turhaa ja niinku turhaa kiusata, kun teillä ei ole mitään syytä tälle kiusaamiselle. Te vaan kulutatte turhan aikaa siihen. Et. Joo. Koittakaa kasvata aikuisiksi ja opetelkaa käyttäytymään. Että. Joo. Elämän vinkki teille, että joo. Mut joo, nää video taitaa olla tässä sommora. Tilaa kanavaa, niin.
Et missä on mitään.